I'm going to show you the so-called Oslo stitch. Näytän niin sanotun oslolaisen piston eli suomeksi 1+1. Twist the yarn a couple of times around the fingers. Pyöräytetään lanka pari kertaa sormien ympäri. Tartutaan silmukoihin yläreunasta. Grab the loops at the top end. Move the loops to your other hand. Siirretään silmukat toiseen käteen. Insert the needle into the loops toward yourself. Twist the needle and push the needle into the loops again. There is a 8 around the needle. Työnnetään neula silmukoista läpi, neulan kärki kohti itseään. Käännetään neula ja työnnetään neula jälleen läpi silmukoista. Neulalle muodostuu kahdeksikko. Grab the loops quite tightly here. Lift the needle yarn. The needle yarn is this one that goes back to the needle. Lift the needle yarn and place it above your thumb. Puristetaan näitä silmukoita, nostetaan neulalanka, eli tämä, joka kulkee neulaan. Nostetaan neulalanka peukalon päälle ja vedetään neula läpi. And pull the needle through. Peukalolle muodostuu silmukka. We now have a loop around thumb. There are other loops here behind thumb, but let's use this one here. Peukalon takana on silmukoita ja käytetään tätä lähintä. Oslolaisessa pistossa peukalolle jää yksi silmukka ja peukalon takaa poimitaan yksi. In Oslo stitch, there is one loop around the thumb and one loop behind thumb is picked up. Turn the needle and push the needle under the thumb loop and under the needle yarn. Poimitaan neulalle peukalon takaa yksi silmukka, käännetään neula ja työnnetään neula peukalon langan ali ja neulalangan ali. Now you can pull your thumb off the loop. Nyt voit vetää peukalon pois silmukasta. Pinch the loops here. Tästä puristetaan silmukoita napakasti, jotta ne pysyvät paikoillaan. Pull the needle through. Vedetään neula läpi. And we get a new thumb loop. Saadaan uusi peukalosilmukka. The previous thumb loop is quite readily here. And the edellinen peukalosilmukka on täällä. Yksi silmukka peukalolle. Käännetään neula. One loop behind the thumb. Turn the needle. Release the thumb loop. At this time you will need to push the fingers together quite strongly to keep the thumb loop, the old thumb loop at its place. Tässä vaiheessa täytyy aika napakasti puristaa sormia vastakkain, jotta tämä vanha peukalosilmukka pysyy paikoillaan eikä karkaa. Here we have a small chain of stitches. Tässä meillä on pieni silmukkaketju. When you want to connect a longer chain of stitches to a circle, kun silmukkaketju halutaan yhdistää renkaaksi, katsotaan, ettei ketjussa ole kierrettä. Check out there are no twists in the chain. Aloituskohtaan on... Ei ole langasta. Ei ole siellä lankaa. Aloituskohtaan kannattaa mielestäni poimia 2 silmukkaa tästä päädystä. Siitä saa tukevamman siitä kiinnityskohdasta. When you're joining the ends together, I think it's better first to pick up 2 loops at the other end and then do the stitch as usual. Sen jälkeen tehdään pisto kuten normaalisti.
Poimitaan neulalle yksi silmukka, käännetään neula. And now that you have connected the ends, nyt kun päät on yhdistetty, you can pick up either one new loop to connect the new loops to the previous row, or one new and one old, which you have once used already. Jatkossa voi poimia edellisen kerroksen reunasta joko yhden reunasilmukan tai kaksi, eli yksi uusi ja yksi sellainen, joka on kertaalleen jo poimittu. Tämä lanka on aika paksu ja käytän nyt tällä kertaa vain tätä yhtä silmukkaa. This yarn is quite thick, so I'm picking up just one loop at the edge on this time. If you are using a thin yarn, jos käytät ohuempaa lankaa, I can show you how to pull the stitches smaller. Näytän kuinka silmukat voi vetää ohuemmiksi tai pienemmiksi. Reunasta siis joko yksi uusi tai yksi uusi ja yksi vanha. Either pick up one new loop to connect or one new and one old loop to connect. One loop behind the thumb. Peukalon takaa yksi silmukka. Käännetään neula, turn the needle. Release the thumb from the loop and move your work to the thickest part of the needle. Siirretään työ tähän neulan paksuimpaan kohtaan tai leveämpään kohtaan. Vedetään neula langasta, jolloin peukalosilmukka kiristyy neulan ympärille. Pull the needle yarn and you can see the old thumb loop get smaller around the needle. Like this. Jos haluat aloittaa keskeltä pyöreänä, if you want to start at the top to make a round start, first make a big loop. Tehdään ensin iso silmukka. So, and make sure that when pulling the tail, the loop gets smaller. Kun teet tämän silmukan, varmista, että häntää vetämällä silmukka kutistuu. Työnnetään neula läpi isosta silmukasta. Insert the needle into the big loop. And again into the big loop and into the small loop we just made. Ja uudelleen läpi isosta silmukasta ja vielä läpi siitä pienestä silmukasta, joka äsken tehtiin. Nyt meillä on tehtynä 2 silmukkaa. We have now 2 loops. Needle through the big loop and through 1 and 2 small loops. Neula läpi isosta silmukasta
ja 2 pienen silmukan läpi. And keep on going until you have made enough loops. Tehdään silmukoita, kunnes niitä on riittävän monta. And when we pull the tail, kun tästä silmukan hännästä vedetään, aloitussilmukat kiristyvät tämmöiseksi pyöryläksi. We will have a nice rosette here when the stitches are pulled together. I'm going to pull the last stitch a bit larger so my thumb fits in. Suurennan tästä viimeistä silmukkaa, jotta peukalo mahtuu sinne. From now on, we will need to increase on the first round here. So first, let's connect the ends. Yhdistetään ensin nämä päät. Poimitaan tästä 1 silmukka. Peukalon takaa 1. One behind thumb. Ja kun lisätään silmukoita tässä ensimmäisellä kerroksella, täytyy lisätä aika paljon. Mennään läpi tästä samasta silmukasta, josta juuri menimme. When we are increasing the stitches, we will need to make 2 new loops into the one old loop here. So we are going to make another stitch into this loop we just used. So then we jump to the next loop. Sitten hypätään seuraavaan silmukkaan. Ja tehdään sinnekin toinen silmukka. And we increase also here. Ja hypätään taas seuraavaan silmukkaan. Ja lisätään täälläkin. Increase also here. So on the first row, when you have made the rosette, and after you're making the first row, increase in every stitch. Make 2 stitches here, 2 stitches here, 2 stitches here, and so on. Ensimmäisellä kerroksella lisätään joka silmukassa. Tehdään tähän 2, 2, 2, 2. Toisella kerroksella lisätään vain joka toiseen. Ja kolmannella joka kolmanteen. On the second round, you are increasing in every second stitch. 2 stitches here, 1 normal, and 2 stitches here, 2 stitches here, 2 stitches here. And on the third round, in every third stitch, increase here, and here, and so on.